Jaha, nytkö pitää sanoa sit se voittajan nimi? Okei. Okay. Paina siitä. Ja voittaja on... PMP! Ekanakin me haluttais pyytää anteeksi meidän äideiltä. Ja toiseksi me haluttais kiittää tietenkin kaikkea, mutta erityisesti yhtä tyyppiä, jonka kuuluisi olla täällä. Ja se on meidän oma Jori Sherus! Jori, me rakastetaan sua. Yli kaiken. Sitten mä haluaisin kiittää Kari Hynnistä ja Pekka Niemistä siitä, että heidänkin ansiostaan tämä on ollut koko ajan hyvän mielen projekti. Hirveästi hyvää energiaa. Ihanaa. Ja Matti Kaunisvesi ansaitsi siis korvatulppia tai topsipuikkoja ja niskatuki pois. Joo. Ja lopuksi sitten haluaisimme Kiittää teitä kaikkia meidän seurastamme.